Jep. Sitä ollaan nyt menossa Korpi Korsulle kaveriporukalla ja tarkoitus olisi olla tästä torstaista sunnuntaihin. Mehtuu päivät olisi perjantai ja lauantai. Ihan oottavin fiiliksin, tiedän minkälainen paikka on, kerran on käynyt ja puitteet on kyllä mahtavat. Voi olla eessä taas yksi ikimuistoinen reissu. Vähän on luvattu huomiselle sadetta ja ylihuomiselle tosi lämmintä, 17 astetta. Kelien puolesta voisi olla ehkä paremminkin. Mutta joka tapauksessa varmasti mukavata tulee olemaan, että semmoinen poppo meitä on. Meitä on mennä 6 vai 7 siellä matkassa. Mutta ei siinä. Aamulla kävin Luna ja Lilin kanssa seuranmailla ja ihan huippureissu, saatiin teeri erääksi sieltä ja mikä mukavinta, niin molemmat koirat teki töitä sen linnun eteen. Eli Lili kävi ajamassa sen kankaalta lentoon parikin kertaa siinä, en tiedä oliko sama lintu, mutta hyvä työ siellä ja lintu lenti suolaittaan puuhun ja siitä alas ja Luna kävi hakemassa. Et ei olisi oikeastaan paremmin voinut koirien osalta mennä. Mutta summa summarum, katsellaan mitä tämä viikonloppu, pidennetty viikonloppu tuo sitten tullessa. Kohta onkin jo Korsulla. Aika hieno. Ja nyt ollaan tuossa, mutta ollaan tuossa. Tuossa on meidän piste. Teillä on omat ohjelmat kaikki olevan kanssa. Tuossa ollaan, niin mennään tästä. Tässä on suo. Mennään tämä suo reunaan näin. Tästä näin. Tänne nyppylälle asti. Tänne ensin korkealle nyppylälle. Juu, sit käy vaan kahtoo tuo. Tässä on semmonen... Tässä oli mehtopoikku, että tässä. Käy vaan tää kahtoo, sitten mennään tie yli. Tässä Lammenrannassa oli se mehtopoikku. No. Kävellään täältä, tullaan tänne. Tullaan tätä toista puolta poikkeen, tätä Kurenkankaa. Jep. Sitten mennään tähän moottorikelkkareitille ja kävellään tää pitkä. Joo, eli noin päin ympäri. Niin. Mm. Kyllä. Ollaan sille sitten sille kuitenkin lähekkä, että näin. Niin, kyllä. Että ei hirmu isoilla väleillä. Mut saitteko tuota? Se oli tossa oli eilen se mehto, missä olin
tuli. Ai jaa, se oli tuossa ristissä. Niin. Okei. Okay. Se paluu. Juu. Tämä on jo, tämä on sitten jo valtion puolella. Joo. Kyllä, kyllä. Voi sitä ikään kuin koulutettu. Niin. Kyllä. Missä se raja menee? Se on tässä näin aika lailla. Joo. Tai osaa, eiku hetkinen, mulla se näkyy tässä. Taitaa osaa olla tuosta niin. Seuran puolellakin. No se on just kato tuossa rajaa. No. Tuossa menee raja. No. Kuitenkin on tuossakin jo, ainakin tuossa Lammenrannassa oli silloin viimeksi kun mä kävin. Niin, ja kun niillä on siivet. Ja ne kyllähän ne totta, että se on niin, kyllä ne on, ja, mutta vähän sekin oli illalla, niin varmaan kiviä syömässä siinä. Niin. Ai niin joo. Niin, joo. Nyt, niin illalla joo. Mm. Niin, niin lähdetään vaan tästä levittää. Tuolta, kato, tuolta. Sinne, etsi. Hyvä. Tuosta lähti. Tuosta lähti. Pitää katsoa, nousiko puuhun vähän meidän tuolta päin. En nähnyt. Äänet kuulin. Siinä onkin koira, niin siinä kannattaa mennä tuota melkein rittikön reunaan. Joo. Siellä on niitä. Joo.
Kyllä, passaa. Ja sitten meillä oli tänne päin. No totta kai. Sehän mulla on tarkoitus. Kiva, että nää ajattelet muuta. No kyllä, siis tämä on yhteispeliä, kun mennään tälle. Joo. Taas lähti. Teeri lähti. Valallis. Tuolta etsii. Käy etsii. Mene, mene. Etsi, etsi. Etsi, etsi. Tänne. Luna, tänne. Tuolta, etsi. Etsi, etsi. Hyvä. Hyvä tyttö, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä. Tänne. Istu alas. Istu alas.
Näkyykö mitään? Joo. Ei mitään. Olipa sakrankka. Puhaa. Kyllä. Otatko sinä nomi? Se oli varmaan ne ampus. Niin. No, totta kai. No, missä sä oot metalla? Minä olen kuule täällä Sotkamossa. Korpikorsun reissua. Ja ensi viikon päästä minä olen siellä Pyhänällä ja tuota. Joka viikonloppu käytännössä on nyt kyllä. Tämä ja ensi kuu, niin on jotta ohjelma. Ohjelmaa. Täällä on oppaat mukana ja semmoista, paitsi nyt minä olen vähän irtaalta. Mä jos katselen, että minnekään se toinen porukka, osa porukasta jäi. No ei, mutta ei minä 10 päivän jälkeen, niin 2 päivää on, ettei ole metässä ollut. Käännän niinku ollenkaan, että pikkulenkkejä sitten työpäivän päätteeksi. Se on kiva, kun soitit, niin laita mulle viestiä, niin minä katselen ensi viikolla. Joo, kiitos. Ois huippua, katsotaan, joo. Okei, okay. Noniin, juu, moi. Joo. No niin, tulepä. Niin sieltä löytyy. Mennäänpä. Sielläkö olisi, juttuja? Ja voi sinua. Motorellinen.
No morris. On kartalla, ei tästä pitkä matka ole enää mäkin. Joo, no tien varren vartta pitkin minäkin kävelen. En siis tiellä, vaan mettää, mutta lähellä tietä. Kohta on varmaan siinä. En siis milloinkaan. No ei tästä pitkä matka kyllä pitäisi olla. Eikä ookaan. Minäpä suunnistelen mökille päin. No samahan mä oon tästä kävellä. Joo. No niin, joo. Joo, ihan hyvä lenkki taas. Tää siellä näkyy. Näkyy meidän 4 lintua, teeriä. Ja 6,5 kilometriä oli tää lenkki. Se erkaannuttiin porukosta. Mut on tuolla kämpillä jo. Mutta ei se mitään. Mukava oli kävellä Lunaan kanssa kahdestaan. On se hyvä koira. Hyvä koira tuo Luna. Mikä siellä? Mene! Hyvä.
Hyvä, etsit. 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 Täällä. Hyvin sulla vauhtia riittää. Hyvä. Kynä loppu. Sitten vanhemmilta saadaan aina ehkä. Mitenhän käypi? Pallaanko paperit ja nyrkit ja kaikki? Tiiskovaloa tuolla. No. Onko sinne tuota saana takana? Ei, jos saana, kun teillä on. Niin, vatku ja sitten on. Oletko sinä menossa vai tulossa? Kyllähän siinä. Mulla on tuo Jona ei tuolta reissuusana tuolla mahan alle, se on 5 minuuttia kyllä kassa. Siellä on 200 litraa vesisääliä mukana pumppu tuon pelin. Saat vesiteet. No on. Käykö kahtomassa tuolla perään, mutta siellä on matkuutilaa. Mä toikin mun ihan rohkeasti tänne. Minä vähän aikaa mietin. Ei oo paitoa.
No no sitten. Ne menee tuonne tunnalattian niin. Tänne. Ne tulee tuolta tuonne. Niin joo. Onko varmasti, että meillä on se parempi kunnossa? Saatana. Samoa puolta mennään. Missä tuolla tie vasta tuolla? Mm. Ei kato, että perkele kaavas pitää, kun on tullut siellä joku tie tuolla. No mitenkä puolta, kumpaa puolta? Tuota puolta. Joo. Minä kävelen tässä Reonin maisena, niin siellä tulee sitten joki vasta, niin en tiedä päästäkö yli siitä tai pitääkö käydä tien kautta. Mä joskus sitä mennyt. Oon minä täällä ollut ennenkin. Joo. Näköjään. Miks varmaan tuossa? No, mitä nuo merkit? En mä tiedä mitä minä on tänne merkannut. Tuossa on ennen. Koppel, kaksi koppelolentoa on tuosta. Ai jää. Tuosta. Tuolla on. Tuolta lähettiin. Samin pyy on siellä. Silikki tuolta. Yksi. Tuolla oli, joo tuolla oli kanssa koppel. Kaksi teertä oli tuolla. Venäläinen Lutmina on tuossa. Joo. Joo, kuuluu heti. Myönti vaikka ei aiemmin siinä ajatellutkaan asioita. Tilanne tultiin tielle. Niin minä muistankin sen jokivarren, joo. Niin tälleen seisottiin ja juteltiin, tultiin tielle, kun aika paskamaista maastoa oli siellä. Niin tultiin tielle sitten ja tälleen juteltiin, niin kohta perkele lähtee meidän vierestä. Joo. Kaksi koppelua. Pitkä aikaa juteltu ja polteltu tupakkaa. Joo, eikö sinne saa mennä tuonne? Sinne pitäisi varmaan mennä teihin.
Vittu enkele. Etsi. Ei jään. Tule sinne! Näettekö? Muu. Niinkö? Vai joku, onko ne kengänjäljet vai kavionjäljet? Eikä tullut se pyy. Täh? Joo. Kiirehän tuolla tuntui olevan. Älä kau. Oho. Pitäisikö meidän levittää työväs?
Mikä? Joki. Tuossa. Onko tässä sitä? Vissiin sitä nää on. Vai onko se tuolla? Tuossa menee joki. Joo. Tuossa. Joku puro menee. Oja. Oli kyllä hienot maisemat tossa. Niin, kyllä. Ihan keskellä ei. Niin. Mitä? Joo. Oh, hienon näköistä. Tiedät, tuo kangaskin olisi tuolla kyllä. Aha. Se oli varmistuslaukkas. Kyllä pakka. Joo, pidetään vaan. Teeri oli se, mitä ääntä kohti päästeli. Ja pyy oli sitten se, minkä äänet kuuli ja sitten huomasi, että eestä meni. Niin tota... Helvetin monen kiire oli sillä. Kuuluuhan siinä pauketta ihan muualtakin.
Niin, sehän on huippunäköistä aluetta tuo. Niin. Joo, se oli hyvän näköistä. En vaan periskele. Joku pakkas vaan. Sitten paremmin, kun se on just pahimmanen. Chet. Hyvä luna, just noin. Tosi hienosti. Hyvä luna. Hyvä. No ei niin, jos lähtis, niin ei varmaan osus. Yritän tässä katsoa, että missä se roikkuu. Jäikö se? Joo. Samasta paikasta toinen. Joo. Ne meni vaan tuohon toiselle puolelle, mä kävittin tielle, niin ne lähti sitä. Niin, niin sinä ammut. Eikö, minä no, ammuin, mutta ohi, mutta... Joo. Minä olin sinä välissä. Piti korjata. Niin. Vaihin vetäisin. No, on se hyvä, että oot mukana, niin saa vaan olla. Sä puhelinta katsoit? En minä oo kerennyt katsoa. Meillä on niin hirveä vauhti tuolla metässä, että... Perkele, kylmä tullut. Artalla on kiire niitä onkia. Ei ole mihinkään sieltä, kun yön niin on liekassa, niin ihan hyvästä niin perkele. Joo. Iltapäivällä sitten. Niinkö tuonne vaan ja... Kyllä. Kasen. Kyllä. Ajakkaa tänne päin se poikue. Joo.
Kertelä. Mikä sieltä lähti? Lähtikö sitä jänis? Hyvä. Etsi. Mennä. Niin. Se oli kyllä oikeesti holli. No meidän tuuria tuosta läpi loppuun. Niin, no se on aina tolle. Ihan aina tolle, joo. Ei kai siinä autossa pitää vaan tuonne mehtään mennä, satana. Niin, ei, ne tiedä. Niin, no siis ei te asiassa saattais paremmin olla. Mutta jos olis kato panoksi edes piippuun. Niin. Hei, tota, sun kannattaa oikeesti kiertää tuota yläkentä, niin tuo reuna. Tuossa tulee tuo pisto tuonne vasemmalle. Niin. Törmätään siinä, että kierretään tuolta ne kumpareet, mitkä, mitkä on. Ne on aika ollut ihan hyviä paikkoja. No käydään katsomassa. Mut panos tuo kannattaa kiertää melkein tuo reunus tuosta. Tästä mä nyt suunnittelin, että hypätään ja toinen rukka tuolta tuon. Joo. Tuossa on tuo, kato just tuo läpipääsemätön kuusikko. Sieltähän minä tulin. Tulitko? Mm. Sitähän minä just tarkoitin, kun mä menin tuonne, kun se kangas jatkuu vähän tuonne pitemmälle. Sitten ja sitten olisin niin kuin ajattelin, että kierränkö tuosta helppoa kautta ja ajattelin, että no, eihän tuossa ole kuin neljä ojaa.
Vittu umpipusi. Niin on. Sillä mä ajattelin, että ajaisin tosta läpi. Niin on. Siinähän se on. Vittu, se olisi päässyt ihan yllättämään, kun tuostakin olisi tullut tätä reunaa. Niin olisi. Mutta mistä noista tietää, ne niin voi olla... Mutta se oli tosiaan viime kerralla oli kanssa tässä jossakin. Oli se, että tälleen tultiin tielle, meitä oli kolme käveli rinnakkain. Ja tultiin tielle ja poltettiin tupakat ja hirvetä ääntä piettiin. Tämmöistä ääntä niin kuin nyttenkin. Sitten ihan yhtäkkiä lähtee kaksi koppeloa vierestä. Niin kuin tolleen kiven takana ollut. Laitahan nyt merkin, että tästä lähtee. Pitääpä laittaa. Ensi kerralla voisi kertoa tarina, että tuon... Ihan semmonen suo, pikku suo tuossa. Näkyy menee. Reuna. Ne menee tuolle suolle asti varmaan. Ei kannata mennä, mutta tuossa. Tuohon kun vaihtuu tuo kankaan reuna. Niin, kyllä. Me mennään tuonne tiehen päähän, niin tuu sinne sitten, mikä tuosta lähtee tuonne. Tuo ei oo pitkälti tuonne. Joo, eihän tuolle... Niin just, mikä on tuo haara tuossa. Niin, tuonne vasemmalle. Lähetäpä ampumaan meihto. Ollaanko me passissa tässä? Yksi lähti maasta vielä tuossa. Tätä... Ei vaan noussut pysy. Huhhuh, on kyllä kuuma. Vois pitää kyllä pienen tauon. Eikö löyvi? Menisinkö minä tämän laajan tästä? No sitten. Ei, sieltä lähti. En nähnyt vaan. Tuonne meni. En tiedä, en nähnyt näin vaan niin kuin varjo.
Joo, kyllä se... Kyllä sinä olit ihan... Olit vähän niinku ajatuksessa, että... Joku siellä on. Hyvä. Hyvä, hyvä. Sieltä voi kohta lähteä toi. Siitäkö lähti? Hyvä. Niin oli. Sitten kun minä ajattelin, että auto oli tuossa, ei tässä. No aika monesti viimeiset metrit. Niin. Tytöllä joku vainu oli hyvää. Kyllä sinä. Tältä asti on kulunkenut tätä tuota. Niin. Missä otetaan. Niin. Ihan selvästi huolusti. Siitä ei jotain. Tuonne puolelle se meni. Noita kun olisi noita tapahtumia silleen 10-15 minuutin, etes kahden puolen tunnin välein, niin sitä ei väsyis tuolla metässä. Ei, sitten pysyis koko ajan se vahvuus. Niin, niin. Siellä on sitä vettä. Joo, minä voin taas yhden hörpy ottaa. Olen tässä puskassa, tuossa puskassa. Pikkusen silleen kaakana tuota sitä terveyskeskuksesta. Mikä niin se on? Niin. En tiedä, mutta perkeleesti on jotta, jos sä laittat tätä ulvetta työkäsellä valtaa.
nuorista. Sitä ollaan kuule jänisjahissa. Sitten ei vaikka sinusta tulisi jäniskoira. Tuleeko sinusta jäniskoira? Ei sitä tiedä. Joko semmonen sen lonku hait? Häh? Lonkku. Korista käyt hakkee mulle lonku, joko. No. Ei sitten. No, mitä? Luna, elä pompi. Elä pompi. Elä pompi. Vittu teeri, saatana. Neljä. Mitä kun oli neljä? Niin. No minäkin tousin tuossa, rupesin, että mistä kuuluu siiven kanssa, se oli jo menossa tuolla, saatan. Niin. Tässäkin kun olisi istunut, niin olisi varmaan nähnyt. Paitsi me ollaan tässä poterossa nyt, me ei nähdä tuota, jos lentää teeriä. Otetaanpa. Kahvit, että meikäläisille tulee mukavammin. Tuohon kehukkaan. Aikaan sammuten. Siinäkö oli? Oliko se missä asti? Tuossa notkelmassa vai? Tuossa... Lähden, menikö se lunaa? No lunasta 30 metriä. Ihan tuolla niinku notkon keskellä. Joo. Tuossa 100 metriä. No kato ihan... Kyllä se kato lunaakin näköjään nenällä jotain löyt. Karkkeen tätä tänne on. Niin. Mikä se viho? Niin. Kaavaksi tuo tullut tästä uudestaan vielä jostain. Mä sen jäljellä on nyt vähän tossa. Että tässä on saatana tarkko jäljistä. No sekin. Toinen tullut. Tähtäisin mietin monta kertaa, että ei tuonne hyvin. Tähän on jänikselle kyyti. Mä piirtän hävitä tuon jälääkin nyt. Tuo on tuo notko. Tuli! Tuli, kato! Nyt taas löytyy. Sekin nutkanta. Kun nousin liit ulos, ottanut olla tuossa reunilla, olisin tehnyt tuonne suolen varmasti, että se tuli.
Joo, se on tämäkin vähän tuo, kuinka koira on niin noin kaakana, niin perkele. Se tulee. Niin se tuli tietä myötä. Tietä pitkiä. Tuosta nyt mennään yli. Väinä tänne päin! Vierä suunta meidän väpiin. Mm. Sehän vois hyvällä tuurilla kasvaa niin, istuttu se tuossa, niin sehän olisi nosussa tarinetta. Mm. Tuossa se isä istui tulilla silloin, kun se virolaisporukka, niin tuohon tuli istumaan sen jänis. Väinö! Väinö, tule tänne! Täällä! Tule, tule! Tule, tule! Täällä! Tule, tule! Olisiko noin? Luna, tule tänne. Täällä, tänne. Täällä, täällä. Viedä ne. Siitä näkyy menee. On se uskomaton. On se. Silmät muljatellaan käsin. Kyllä niin mukava. Tää tuntuu puhuu ja kun kianttaa, kato kylöykkä. Ota pelaa. Äkkikö ansinpää? Aika pimmeltä näyttää, en tiedä. Siinä ja täällä on tämmösiä hirvikääröitä. Oliko viidokkaa? Siinä on tuota hirveen lihaa ja nautaa sitten. Tässä on perunat ja suolakurkut ja lihan kanssa puolukka surrosi täällä. Lankun päässä on sitten lihaliemessä haudutut porkkanat ja lanta. No, no. Ihan mieltä. Mitä muuta kuin olokkapa. Se voi olla, että nälkä lähti. Tuossa on sitten piiniä, sitten, joka siitä liittyy. Siinä varmasti. Tuo porukka ei ole. Koko kaikki juuri.